niin, ja kuvissahan alkaa nyt näkyä rempassa oleva eduskuntatalo. Mitäs mieltä sinä olet, Petri, tämän päivän poliittisesta elämästä? Olisiko siellä jotain tehtävissä viljelijöiden hyväksi? No tietysti toiveessa olisi, että pystyisi tekemään, mutta ymmärrän kyllä, että siellä on huomattava paljon muutakin ongelmia ja rahat on ilmeisesti vähissä, että en mä nyt kauheasti isoja odota, mutta toivoisin tietysti, että jotain positiivista signaalia sieltäkin suunnalta saataisiin. No, MTKhan on vaatinut oplaa. Mennäkään sitten vielä. Nyt on vähän joutuu keskittyä liikenteeseen. Voi ei, eikö tämä olekaan tärkeää tietenkään tämä haastattelu. Mutta yksi kysymys vielä, että MTKhan on vaatinut kriisitukea viljelijöille. Totta kai joo. Pitäisikö sitä tippua jo vähitellen? No siis, tämä justiinsa tämä Venäjän kauppat ja laajemmat poliittiset ongelmat, ne on heijastuneet tietysti viljelijäväestöön niin väestöön kohtuuttomalla tavalla, että totta kai tätä taakkaa pitää pystyä jakamaan. No niin, nythän sitä ruvetaan olemaan pikkuhiljaa ydinkeskustassa, ettei se aamulla varhain rengosta lähteminen ainakaan ihan hukkaan mennyt, kun se vähän tavoite oli tänne päästä. No niin, mitä sinä odotat tältä päivältä? Jaa, siis viljelijät ovat nyt esillä ja toivottavasti herättää positiivista henkeä niin kuin kotimaisen elintarviketuotannon tulevaisuutta ajatellaan. Ne oikeastaan muuta osaa sanoa. Kivasti heiluu muuten tässä mopulakivillä täydyttää. Tässä on varmaan äärimmäisen hyvä kivi. Tämä heiluu kun viljelijän talous, eikö totta? Juuri näin. Anteeksi tän on. Juuri muuten just pohjille. No niin, jatkamme tämmöisiä aaltoisia polkuja edelleen. Että mutta toivottavasti seesteisiä kohti. Senaatin tori odottaa ihan muutaman sadan metrin päässä.